Maris, and I'm honored to be the chairperson of the Teekkari Union of Tampere this year. For that reason, I also get to share a few words with you now, just before the big moment. Tammerkoskessa on taas vuoden verran virrannut vettä, joka tarkoittaa meille teekkareille juhlahetkeä. Kohta, kun kello lyö 12 ja toukokuun 1. päivä koittaa, saamme taas painaa nuo tupsuin kruunatun teekkarilakkimme päähän. Näkyykö ne aktiivisessa ja arvolleen sopivassa käytössä syyskuun loppuun asti? Once again, water has flowed through the Tammerkoski for a whole year, which for us teekkaris means it's time to celebrate. Soon, when the clock strikes midnight and the 1st of May begins, we will once again be able to place our tassel crown caps on our heads. Let them remain in active use in a manner befitting their dignity until the end of September. Kuluneiden 2,5 viikon aikana on juhlittu vuoden rakkainta tapahtumaketjua, eli Suomen suurinta vappua. Tämä ei olisi mahdollista ilman tuhansia aktiivisia opiskelijoita tai satoja toimijoita, jotka ovat nämä tapahtumat järjestäneet. Kiitos kuuluu teille! Vaikka vappu on kulunut jo tovi, varsinainen vapunvietto alkaa nyt. Teille fukseille se tarkoittaa kokemuksia, joita ette tule unohtamaan ikinä. Over the past 2.5 weeks, we have been celebrating the most beloved series of events of the year, the biggest Vappu of Finland. This would not be possible without thousands of active students and hundreds of volunteers who have organized these events. The thanks belongs to you. Even though Vappu has been going for a while, the actual celebrations begin now. For you Fuksies, this means experiences you will never forget. Tammerkoski on tuonut teollisuuden ja teollisuus on tuonut tekniikan ja sen opetuksen Tampereelle. Tamperelaisia teekkareita on näkynyt nyt 60 vuoden ajan katukuvassa. 60 vuotta sitten kastettiin ensimmäiset fuksit Tammerkoskeen, josta he nousivat ylös teekkareina. Vaikka teollisuus Kosken rannoilla on muuttanut muotoa näiden vuosien aikana, yksi asia on muuttumaton. Teekkarit kuuluvat Tampereelle ja Tammerkoski, se kuuluu teekkareille. The Tammerkoski brought industry and industry brought technology and its education to Tampere. Teekkaris have been visible part of cityscape for 60 years now. 60 years ago, the first Fuksies were dipped into Tammerkoski from which they rose as Teekkaris. Although the industrial activity along the banks of the rapids has changed its form over the years, one thing remains unchanged. Teekkaris belong to Tampere and Tammerkoski, it belongs to Teekkaris. Ihanaa vappua kaikille! Happy Vappu to everyone! Hiljennytään nyt yhdessä odottamaan keskiyötä ja teekkarihymniä. Let us now quiet down together and wait for the arrival of midnight and the teekkarihymni. Tarhapöllön ääni
kuin sielutekarin on piimiä. Taakajoukko nukkuu vain, nukkuu vain. Tarha pöllö